традиционные игры занежские, которые были записаны в середине 19 века. Tämä oli vain pieni pätkä laulusta. Se on melkein loputon. Se voi jatkua ja jatkua ja jatkua. Ja seuraavaksi hän kutsuu meidät osallistumaan tämmöisiin perinteisiin kävelyliikkeisiin. Näin liikuttiin, niin sanotusti tanssittiin. Ei se varsinainen tanssi ole. Ja se ei ole omasta päästä, vaan se on tallennettu tutkimusmatkalla 1800-luvun puolessa välissä. Jää sä kuvaan.